Sveijamme ja Keikkaleidaa. Onks täällä kauppaa? Mä oon jumissa, ei oo. Mene sinne kenttään, koska mä en pääse sinne enää. Jos säkin tuut tänne, niin sit me ei päästä sinne kumpikaan. Jes. Olemme niin sanotusti jumissa. Tervetuloa katsomaan Jelenokoron tuotannon uutta videota. Live Theatersin viimeinen chapter. Täältä pääsee takas alas. Todella conveniently. Pidemmittä puhetta. Seikkailut jatkuvat. Kohti finaalia pikkuhiljaa ilmeisestikin. Katsotaan. Tämä kenttä näyttää erikoiselta. Siitä ei osaa sen enempää sanoa. Täällä on Kevelström ja täällä on kivi. Joka pitää ehkä roudata jonnekin. Mulla on tää kivi tässä, mutta en mä niinku tiedä, että... Paina sitä nappia siellä. Joo, hetki. Tuo kivi tonne. Ei. Nyt se menee vaan takaisin sinne, mistä mä otin se. Mihin tää kivi pitää viedä? Näet on tällä kivellä nyt joku funktio olla. Niin se pitää varmaan ajoittaa ton mörön päälle tuo kivi. Mene tonne toiselle puolelle ja paina sitä paskaa. Niin. No joo, mikä tässä on? Ei, nyt mä ei toivo. Eikä se kivi siihen! Ei. Nyt tässä on semmonen, että tuo mörkö on väärässä kohtaa. Joo, no kato, ei ole nyt. Noin, nyt pitää olla, että se mörkö tulee. Oho. Sinä... Sä olit... Ihan päin helvettiä! Ei sitä! Kato, nyt se on siinä kohdillaan. Joo. Nyt odotellaan. Paina sitä nappia. Päästä se kivi siihen! Mene ite helvettiin siitä! Joo, noin. Noin. Sitten painetaan tätä nappia. Niin se liikkuu tänne. Joo, tää on niinku kiviset ja soraset videopelit. Sitten paina sitä nappia. Ja sitten... Paina tätä nappia. Sitten paina sitä nappia. Ei! Ei! Joo, sitä nappia. Paina Pois siitä! Pois! Ota! Hei vittu, joo. Nyt sitten minä! Ei! Sä et ollut tarpeeksi, no tää on sun vika. Paina nappia! Se menee vaikeammaksi, kun jopi ahtaamaksi tuo peli. Ei, kato miksi se ei! Sun pitää painaa sitä samaa. Eikö sitä voi painaa samaan aikaan? Voipas, jos mä hyppään. Siis sun pitää astua pois siitä, koska noi puhaltimet puhaltaa. Mä en pääse juoksemaan kato tohon. Niin. Mut siis... Mitä tää tekee? Älä, joo. Nyt! Ei. Ei, vitun kaleri, se pitää ajoittaa täydellisesti. Ei. Nyt! Eikö sun pitää mennä aikaisemmin? Heti kun se osuu tähän mun laatikkoon. Joo, jopa tajuu. Ekalla todellakin. Ja nyt noin! Joo, eihän niinku arvi. No niin! Ihan niinku tiedettiinkin. Hyvä homma, Derus. Tää saa samaaksi. Painappa sitä pari kertaa sitä. En mä voi painaa tätä. Ei huomata. Pistä kaikki kakkoseksi. Okei. Pistä se neloseksi viimeinen. Pistä se neloseksi. Noin, nyt pysy siinä. Nyt painat, minä painan. Ja nyt paina sinä. Joo. No niin. En mä tiedä millään logiikalla tuo meni, mutta... Kiitos. Joo. Doesn't look like it, but it's a whole lot of fun. Äkkiä ylös, Kemi! Joo. Doing it wrong. Do it right. No! Pysy paikalla, kato, se pitää tehdä näin. Sä et tajuu tätä putslee. Hui! Hui. Varo! Very, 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 very
Be careful. Voitko sä helvetti mennä? Mitä vittua? Au. No. Aivan. Arvo mitä sun pitää tehdä. No on epäsynkissä. Näin! Au. Tässä on tämmönen, mutta jos tän ottaa, niin lähdetään vaassa. Tulee aika jamultakin. Se varmaan tarvitaan tälle puolelle kuitenkin. Miksi sä heitet mua? En mä tiedä mitkä näitä on. No niin. Ei! Joo, selvä. Varo. Että sä voi... Mitä vittu? Siis... Kuka mun päältä? Aivan. Siinä jos maali ja lankakerä on siinä. Ei vittu. Onko se teleportti on tuolla? Mä en tiedä missä se teleportti on. Se on niin... Mä tiedän missä se teleportti on. Se on tässä! Mutta kun tää ei Nyt pääse. mene! Nyt mene! Nyt! Noniin. Mitä vittu se on? Helpona. The first of many. Okei, joo. Tässä pitää vaan... Ei noin. My goodness gracious! Pitää... Ei saatana. Tää on ihan mahoton. Eikä oo. Pitää vaan... Mitä vittu? Mä äsken pääsin tästä. Ja sitten siitä slidi. Mitä sä teet? Sä häiriät mua. Slidella. Mä en pääse tästä. Tässä kyllä varmasti missattiin jotakin. Tää on possi. Mitä tuo nappi painamaan? Tossa oli kemiä, mitä onko sulla muuta? Se possu vapautuu jos... Ei se varmaan tätä kautta. Pitää mennä eteenpäin. Pääsee. Kato nyt vaikka itse. Tämähän on ihan selkeä. Tässä tarvii vaan toista. Sinä heit mut siitä. Meppä heittoasentoon. Ei tohon. Noin. Nyt älä liusu. Vaan vaikka olla liusmatta. Se possu on tuolla. Se pitää viiä johonkin. Sitä on vasta varten toinen. Herran jumala se mennäs tippuu alas. Noin, vie se sinne. Se tarvitaan sinne. Mä oon nyt possun kanssa täällä. Meikä ja Pysy Alberto. siinä. Sitä tarvii johonkin. No sitä varmaan tarvii tähän. Ei tällä pääse täältä. Pääsee, Täällä pääsee. kun mä nostan nappia. No niin, no joo. Ja sitten mä en Tästä ainakin toinen pääsee tällä. Oh my goodness! Mä jätän tän tähän sulle, niin sä voit sitten kuttua tän. Joo. Ei vielä. No Ai niin. Siis, mä en pääse tästä. Miksi tää aina mennä tämmöisessä? Mene! No niin! Hyvin tästä pääsin. Tuolla on. Tuolla ylhäällä jotain. Tää ei tee mitään tää toinen. Älä mene sinne, kun haetaan tätäkin miekaa. Se on, kun toinen viskoo toisen tuohon tuleen tossa. Oi! Tuli kova.
No. Tuossa pois. Rollaa. Miten tästä mennään? Se oli skipot siitä paskasta, mikä on sun takana. Joo. Mutta mitä vittu sitten? En mä tiedä. Sano... Joo, nyt mä tajun. Sun pitää mennä pois siitä napista. Niin. Hyvä. Jaha. Ei kun sitten mä teen tän... okei. Head away Tuossa! now. Vitu lankakerä on tossa! Niin joo. Miten vitu se on? Siis tuolla on se! Tämä! Sinne! Et sä nähnyt miten se... Jaha. Joo, siis niin. Joo. Joo. Sä et osaa käyttää tätä. Kato, näistä ajee. Ai noin! Color they have? You're the captain. Au. Au. My goodness gracious! Oi. Se tissi katoo. Mitä? Voi vittu sä oot kyllä. Et mene! Miksei meillä oli kaikki? No joo, mutta kun... Noniin. Eikä olla pärähtää. Miten tämä saadaan pois päälle? Miten tää edes tuli päälle tää? Ei, liian vähän kaukaa. Oh, I'm then cooperative. Ei, liian kaukaa. Ei! Ihan tästä näin, kato. Ei sittenkään. Mitä vittua, jos pitää jotain vittu just millilleen saatana tarkka freimi. Ei siitä, vähän kauempaa. Mä oon vähän lämpänä. Kauempaa. Tää on freimin tarkkaa. Tästä. Noin! Siellä on se vitu paska siellä päällä. Vee se pois siitä. Ei vittu. Joo. Hei, nyt pois siitä. Vittu tuo ärsyttää tuo sukkarisen hiilille. Oh my goodness Noniin, me pois siitä päältä. Kato nää, ai! Ei! Älä mene! Älä mene! Älä... Tänne jäi! Mitä jäi? No tämä! Voi vittiin! Ei nyt mä oon täällä! Ei! Jotain! Mikä täällä on? En minä tiedä! Ei täällä ole mitään! Sun pitää päästä siihen sinisen lautan päälle! Miksi? En minä tiedä, siinä on jotain! Vitu tuo. Elä vittu idiootti! No pakko olla jotain siinä, ei siinä voi olla, ei se voi olla vaan tommonen! Mitä vittu se nappis? Mitä sä teet? Nyt siihen! Miksi sä pääse siihen? Kun ei siellä oo mitään. Onpahan! Mä oon jumisella aha. Mitä? Jos ei oo vaikea päästä nyt siihen! Mitä siinä on? No mitä vittu, tässä on mitään hyötyä. Se poistaa ne tuulettimet, katsotaan Niin. sitten, jos me oltais ammuttu silloin aikaisemmassa kohdassa. Niin. Mutta kun me tehtiin se kohta jo. No Niin, niin, me ollaan niin kovia, että me Selvitäpähän tarvitaan sekin. tommosta. Missä vitu tämä on? Vittu. Selvispäähän sekin mysteeri. Mitä vittua tässä pitää tehdä? Missä vitussa mä oon? Eikö se on siellä? Ja mä spawnan huveille ne ylös jossain syystä. Annat sinne. Ei Lopeta! No niin. Me pitää mennä tästä tehdä laukaus. Onks valmis? Tuu tähän. Näin, äkkiä. Mitä vittu tästä nyt oli kyllä? Miksi sä oot siellä? No vittu. Pitää tehdä laukaus niinku sä ehdotit, mutta se pitää tehdä paremmin. Tuu nyt. Ei sitten. doing it wrong. Mennään samaan aikaan. Elää sinne. No niin.
Nyt ei vielä. Okei, se on kun paskat tullut. Noniin! Ei sitten. Nyt! Seuraava napa. Ai. Joo, seuraava. Mä häitä. Ei! Missä se ottaa sen? Seuraava napa. Vähän hätäillään. Miksi? Mihin sä kuolet? Nyt! Nyt sille sopii kuola. Mene! Nyt se on vaan tuohon sirkkeliin tuossa ylhäällä, ei se hyödytä mitään. Niin, ei tässä tuu mitään vittu. Mä tarvittaan veneen. Mulla on kyllä nappi. Siellä on nappi, se on tuolla kun alusta mennään vasemmalle. Ei. Näpä mä en kahto sen tästä. Kuolee eka. Ja pääset takas sinne alkuun. Päästään, kun toinen menee panna sinne ylös sen napin. Sen, muistatko mitä me testasin? Joo. Oota hetki. Älä tee mitään. Nyt et saa kuolla sit siinä. Siitä siihen. Ja nyt mä pääsen tästä. Niin! Ja varo! Tää on vittu homo! Mä muistan, että se homo oli tossa. Se on tosiaan siellä. Varosta! Aikamoinen vitun bambuusul-tekniikka. No niin, ei tuolla ylhäällä on nappi. Sitten vahingossa menin! Miten se olisi mahdollista, kun me ei ole kerätty paljon mitään gemejä? En minä tiedä, miksi exit on auki ees! Mitä vittua? Me on kenttää kesken. Joo. No joo. Mitä vittua? Eikä se tuu kerätty gemejä vittu! No minä on se alku, että se joo se loppu. Se oli se sama se alku ja loppu. Okei. No siis, sieltä tuli se, elikkä niinkun... Celsius vittu. Joo. Never lose hope. I know I Se on se did. kaikkein paras piste saldo, minkä voi vittu saada. Se on paras. Nämä on ihan itsestään selvä. Tässä pitää tehdä heitto. Hei, tässä pitää tehdä heitto. Tuu tänne. Mä en usko, että... No joo. Kato, mäkin osaan tän nykyään! Mä feilaan se heti. Näin, katso tossa! Hää, pääs! Oi vittu. Hyvä. Vittu, mä jotenkin meni hämmelleni siitä. No niin. Niin, mäkin osaan saatan. Ai perkele. Tervetuloa seuraavaan Protosun läppipelluun! Niin, kato nyt tätä. No niin. Mene siitä. Ja tämä on se juttu. Ekalla. Ei toi muutu ikinä, mitä vittua? Äsken se muuttui, mitä vittu? Se piti mennä tänne, et se ei noussut nappien päällä vähän aikaa. Niin. Jos et sä vitu homo oisit tässä kentässä, tossa paljon helpommin. Noniin, meppä, pysy! Mene, kun nyt pystyy. No joo, niin menenkin. Täytyy ruveta huutamaan. Mä otan sut ylös. Ei tarvii auttaa. Miksi? Miksi? Hyvä. Game. Joo, otas ylös. Selvä. Don't mess up, don't mess up, don't mess up, don't mess up. Miksi tätä? Tää on ihan paska yhdistelmä tämmönen kuviola-ase. Okei. Ehkä siitä ei mene niinku... Mitä vittu mikä näköistä? Ei helvetti. Joo vaan. Au. I mean, I guess... Mitä vittu? Tosta ei kyllä ehdi juosta. Tästä pääsee Sitten tänne. sun pitää ehkä päästä jotenkin sinne ylös. Mä en äly. Jaha. Jätkä sen semmosen reijän. Do it. Tästä tehdään bugihyppy Pysy siinä. tähän. Mä en päässyt... Ei, me ei tehdä bugihyppyä. Joo. Joo. Bugihyppyä. En mä osaa tehdä, joo. Etkö säkään enää? Mä osaan. Nyt. Mie! Et. Nyt kato. Näin. Ja sitten mä nakkaan sut. Sitten. Tai sitten nakataan. Jaha.
Okei. Vittu nyt feilas kuki. Noniin. Joo. Siellä on kemi. Noniin. Tämä ei oo nyt hyvä, se ei tuo tätä laatikkoa tähän alle. Sen pitää tulla se siihen. Oho. Mitä helvettiä? Okei. Mä oon sen lankakerän. En mä tiedä, I got the duck. Se lankakerä on tuolla. Okei, nyt hypp! Niin, portaali! Sitten muna. En mä tiedä mitä siitä muna. Mitä löytyy siitä munasta? En mä tiedä, mä löysin sen sitten vaan. Jaha. Se on lankakerää! Se on lankakerää! Ei sinne päin, kun toiseen suuntaan. Joo! Ja nythän meillä kaikki on. Joo. Tarpeeksi kaikki on. Se oli Katoppa tätä! Noin. Vittu saatana. Vittu mulla on smart. No, se on semmonen homma, että tätä ei vielä tähän jaksoon keritty läpi mennä, mutta ensi jaksossa tämä todennäköisesti menee nyt läpi. Joten tykätkää videosta, jos haluatte nähdä Grande Finaalin tästä Let's Playstä ja kommentoikaa kommenttikenttä Grande Finale. Tästä skenestä jatketaan ensi jaksossa, joten tällä kertaa suosittu. Kiitos katsomuksesta, ensi kerralla muistellaan. Joo.